Tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin! Ja seuraavana vuorossa PC Building Simulator-peli. Eli sen kerran pelannut 18. tammikuuta, että itse en tiedä onko video silloin tehnyt, mutta muistaakseni ei ole tehty vuoteen videota. Viime vuoden toukokuussa tosi jo edelleenkin video. Ja 24. maaliskuuta on tullut tähän päivitys ja samaten on tullut helmikuun 15. päivä ainakin ja siis sen jälkeen kun olen pelannut tätä viimeksi ja oppikameralla pelasin edellisen kerran. Nyt pelataan PC Building Simulatori peli videolle. Julkaisupäiväksi tulee huomenna sitten huomenna julkaisen, ensi yönä julkaisen tämän sitten. Vähän muuttui. Maisamerkaar jäi nyt pois joksukin aikaa, koska olen maaliskuussa tehnyt Maisamerkaarissa video, niin otetaan näitä pitkän aikaa olleita videoita tähän tilalle kesäajaksi. Sitten kyllä se Maisamerkaarikin jossain vaiheessa tai seuraavassa tulee, mutta nyt tästä, kun meinasin näitä bonusvideot tehdä, mutta kun en ole saanut aikaiseksi, niin sitten teen näitä pois täältä. Tämä julkaisee siis 14.4. keskiviikkona tämän PC Building Simulator. Me jatketaan siitä kontinuista, mikä jäätiin edellisellä kerralla. Kerralla tässä näin, kun oppikameralla pelasin. Kello on 21.29 aikaa nukuttamaan jo, mutta täällä ollaan. Täällä on meidän työmaa, tässä on lahjapaketti ja tässä on tämmönen penkki. Tämän saisi kolmannesta levelistä, mä olin kakkoslevelisti. Saisin tuon, tätä ei saa tulla. Tän saa olla sitä kahdeksannesta levelistä. Tämä työpenkki, ja olisi mulla hyvä saada tähän toinen tämmönen työpöytä. Mikähän tässä on työn alla? Se on joku työn alla, pootsi, PC, onko tää niinku työn alla? Mulla ei tää taida olla, ei oo muita tullu. Paketteja. Ei oo muita paketteja nyt pyönä olla. Tämä on kai ainoa. Tai kukaan on jaksanut tehdä. Mikä on Replakin Mothel Board? Mikähän tää on? World War Drakeworks is Comi. Tää täytyy tehdä. Ja PC tuottaa joku PC osa. Replase. Mikähän toi Replase on? Mitä on Replase? Mitä tarkoittaa tuo Replase? Replase. On ihan vieressä, en koskaan kuullutkaan tuosta. Replase. No ei se, kun on tuo englannin kieli vähän. On vähän semmonen. Ei sitä koulua tullut paljon käytyä, niin se pinnasin siellä koulussa. No. Nyt ei osaa sitten, kun ei ole aikaisemmin. Replase aseen asettaa takaisin emolevy. No, mutta eikö siinä ole emolevy? Miksi pitää asettaa takaisin emolevy? Onko toi rikki toi emolevy? No mitä se tarkoittaa? Asettaa takaisin emolevy. Ei. Remove. Nortonin H170 MT. Sen saa pois. Puretaan koko.
ei tule enää mitään. Ei otetaan kaikki. Niin, mitäs täällä, täällä jää tänne? Koneet kuljetaan. Sinne saataisiin. Sitten tätä. Mitähän näitten teidän tilaus oli? Teillä on nyt on purettu teidän koko ajan tietokoneelta valasina. Nyt voidaan irtisanoa tää sopimus. Ei aiko meni paskat. Saa osat takaisin. Mitähän tätä pitää tehdä? Aha. Nyt sitten on $100. En tosiaan tiedä, mitä pitäisi tehdä. Aha. Blokke, niin nyt tää on rikki tää Mortoni. Mitäs täällä on? Joo, internet. Ja toi on rikki toi. Muistit. Mortonin muistaja on siinä. Kaikki on ilmeisesti, nää on ilmeisesti sen osia. Tässäkin osat on. Ilmeisesti on niin käynyt nyt, että se on rikki. Tää kuuluu voi parempi. Toki täytyy vaan Mortonin H. H ei myydä, emme myydä sitten. H 170 Fantekki. Mortonin H770 myydä pois. Mies mä saan tänä. Mies mä pääsin tästä pois. Mies tästä. Täällä katsotaan. Mortonin H770. Tääkö se on? Tääs päin on sitten. Kai me sitten tuotaan uusi.
saa sieltä 30 maksaa. Norkkani tulee tuossa 18 päivä. Jos mä saan tänne päivä tänne. Mitä päivä meni tänään? Se tulee 18 päivä ja missä päivä se nyt ollaan? Koska? Nyt on tullut lisää töitä, tässä on lisää päivitystä, koska noin on työntekijät, jotka on tätä päivitystä. Kyllähän se on. Mitäs tää on? Kyllähän saan sen käyttöön. Ah. Nyt on tullut. Tätä ei voi vaan laiteta siihen, koska sitä ei ollut siinä. Ja nyt ei voi tuossa laittaa korttia. Thank you.
kääntää joku muu tyypi. Ne on ulos vai jostain sitten. Kaikki ottaa irti. Nyt tää ei niinku kuulu. Voihan olla, että siis jotain johtoja niiltä.
Se on pakko.
upptäckare. Ai se on nyt sellainen.
tunnin. Niin mä saan sen lähetettyä. Kyllä nyt meidän seuraavat hommat. Vähän huonosti vaan, no ei niin kai siis. Se pois sanoo, se tarvitsee rahaa siihen. Ei tota, on tappio 2,5 tonnia. Mutta joo, eiköhän se siinä. Seuraava homma sitten. Lähti tästä suoraan. Toivottavasti kuulisi. Keväiset on pyrkkä. Siinä on seuraava työmaa sitten, ettei kato mitkään tästä. No pois. No niin, sitä voidaan tehdä sitten seuraava kerran tekemään. Nyt pannaan sitten tämä savekaan tämä penkki. Uus save. Pelistä. No mikään tää on tässä. No niin, tämmönen tänään. Saatiin jopa kone korjattua tuo kone. Tää on sopivan mittainen. Tämmönen tänään ja... Ja massikka kuusus kiittää seurasta nyt. Ja tää oli PC Bunnyn simulaattori ja että huolettiin vähän koneita. Ja saatiin jopa kasaa asiakkaalle ja 400 dollaria euroa, mitä vielä saatiin rahaa, ja massikka kuusi, me kiitti seurasta näkemiin.